Miten sä voit yrittäjänä automatisoida sun tehtäviä? Tässä muutama vinkki. Ykkösenä sun asiakaspalvelu. Eli esimerkiksi sun inbound-soitot tai muuten vaan sun aspa-soitot, mitä sulle tulee. Sä voit automatisoida ne tekoälyllä esimerkiksi. Ja myös tämmöiset asiakaspalvelukeskustelut, mitkä tulee esimerkiksi tekstiviestillä, WhatsAppissa tai vaikka sähköpostissa. Ja sit kakkosena, vähän tuohon mitä puhuttiinkin jo, eli sähköpostikampanjat, sun tekstiviestimarkkinointikampanjat, sun WhatsApp-markkinointikampanjat, kaikki ne on täysin automatisoitavissa. Et sun ei tarvitse koskea periaatteessa mihinkään muuta kuin valmiisiin tuloksiin. Ja kolmantena se tärkein, eli kylmäsoitot. Ja mä tiedän, tää on monen erittäin uusi käsite ja moni miettii, että miten tää voi olla, että eihän kylmäsoitot, mitä sä jauhat siinä. Mutta totuus on se, että nykyään tekoälyllä pystytään automatisoidaan kaikki kylmäsoitot ja se kylmäsoiton tarkoituksena voi olla mikä tahansa, esimerkiksi vaikka klousaaminen. Mutta kätevintä on sillä tavalla, että se botti tekee sun kylmäsoitot ja ohjaa ne lämpimät liidit sulle. Tällöin, kun se botti ohjaa lämpimät liidit sulle, sä pystyt keskittymään siihen tärkeimpään, eli niiden lämpimien asiakkaiden klousaamiseen. Jos sua kiinnostaa mikään näistä palveluista, mutta sua ei kiinnostaa opetella, miten nämä tehdään, niin hei, oo yhteydessä meihin. Me voidaan katsoa sulle just oikeanlainen paketti. Muista seurata.